Joona Jussila maanantaina pääsee Virtakselle pelaamaan Maskua vastaan. Onko se pieni kynnys siinä, kun jokainen tietenkin haluaa pelaa Selsissä, maajoukkueessa ja Veikkausliigan joukkueessa, mutta onko tämä nyt jo ensimmäinen isompi kynnys? No kyllä niinkin voisi sanoa, että pikkupojasta asti on kyllä halunnut joskus pelata tää ja nyt tulee se mahdollisuus maanantai Masku vastaan, niin hieno pelitulos meille ja kaikille, ketkä tulee katsomaan toivottavasti. No uskotko sen antavan teillekin niinku lisää voimaa pelaajilla ja isää yritystä ja muuta? No ehdottomasti. Kyllä mä uskon siihen, että joka jannu antaa itsestään 110% maanantai pelissä päästä kumminkin Suomen parhaalla kentällä pelaamaan, niin kyllä siinä vaaditaan jokaiselta sitä venymistä. No minkälainen joukkue Masku sun mielestä vastustajana? Ei missään nimessä huono joukkue, että ei voida lähteä nokka pystys tuohon peliin. Et viime peli, minkä he pelasivat nyt Musa vastaan 2-0 vieraista, ottivat 3 pistettä, niin tulee olemaan kova jengi vastas meitä. Et kyllä meidänkin täytyy onnistua siinä pelissä, jos me halutaan jotain pisteen kotiin täältä. No mitä väriä puetaan maanantaina katsomaan sitten? Mä haluaisin ainakin nähdä mahdollisimman paljon keltaista tuolla yleisössä, että kaikki junnut ja mammat ja vaarit ja kaikki vaan katsomaan, kannustamaan Åbo IFK:ta. Joo, kiitos.